Hyvää huomenta ja tervetuloa videolle. Täällä on ihan uskomaton kesäaamu, heinäkuun aamu. Nyt eilen oli mun nimipäivät eli 20. päivä ja tänään mä oon 4 aamulla nyt täällä lähin tien päälle, lähin liikenteeseen roadtripille. Tervetuloa mukaan! Tervetuloa roadtripille! Sama homma kuin toi pitää about 2 kertaa viikossa. Kaeni, se on sellainen kulttistarhaajien keksimä laji. Ja meillä on tarkoituksena tässä pikkuhiljaa tämän kesän aikana, niin valoehtia. Ja nimi tulee siitä, että hän oli ihan vikinnokoinen, kun tuli oli hänen talviturkki, se on ihan tällainen vankonen, mutta sen läpäri on sitten sellainen vähän armaampi. Hello, mä oon ollut tänään päivän tuolla Tuulispään eläinsuojelukeskuksessa. Jos ihmettelet, että miten yhtäkkiä mä oon päätynyt. Tää vaikuttaa sellaiselle, että tänne ihmiset voi tulla silleen grillaa vaikka tai jotain. En oikein tiedä, mutta tällaisella mä nyt päädyin. Ja ajattelin kohta niin kuin täällä viettää aikaa silleen, että tässä saattaa olla uimaranta jossain lähellä. Me ehkä olen käynyt sen bongaamassa. No, mä tein myös. Nyt on mun nukkuvaminen aika. Tähän väliin tehdään semmonen harjoite. Niin mä en tiedä onks teillä silleen, mut mulla on välillä silleen esim. Tälleen kesällä, kun on niinku paljon kaikkea mitä voi tehdä ja on silleen niinku, et hetkonen, pitäisikö mennä tonne, miten tekis tälleen ja tolleen niin tulee niinku tavallaan ajatukset niinku alkaa vähän rullaamaan tai silleen, et mieli on tosi aktiivinen. Niin mä haluan tehdä sellaisen harjoitteen, käsken tuntuu aika hyvälle niinku kokeilulle, et tavallaan niinku, et on se niinku, et tulee takas siihen kehoon ja kaikkea semmoseen tosi niinku, että miltä kehosta tuntuu. Jos se keskittyminen on ollut täällä, niin se tulee niinku tänne. Tänne näin jonnekin. Ja oikeesti uskaltais just niinku tuntea oikeesti tän niinku auringon kesän tunnun. No mä laitan nyt kameran pois, niin mä voin vielä enemmän uppoutuu mun kehon tuntemukseen, vaikka kyllä mieli sanoo, että no niin, nyt liikkeelle. Mut joo, eiköhän se kehon kautta se liikekin sitten ilmene. Kokeilkaa jos haluatte. Moikka! Kiva kun ootte mun kanssa nyt täällä.
kun tota, mä menen katsomaan nyt tuohon tämmöiselle vähän niinku järven oloiselle paikalle. Tää lampi, lammelta se vaikuttaa enemmän. Ja sit tuolla aikaisemmin lukee, että täällä on myös uimapaikka, mutta mä en löytänyt ton yöpymis, ton missä mä olin yötäni siellä lähellä, en löytänyt mitään niinku rantaa. Niin mä luulen, että se saattaa ollakin tossa, kun mä luulen, että toi on yksityinen mökki, mutta se saattaa ollakin joku semmonen uimapaikkamökki. Siellä vaikutti olevan paljon sellaista niinku aktiviteettijuttua, mutta ei oikeastaan sellaista niinku, tiettykö siinä oli auto tai mitään siihen nähden, että kuinka niinku, no mennään kattoo, voiko siellä uida. Mä luulisin vähän pulahtaa nimittäin. Täällä on kuin onkin. Tämä paikka on yleinen, missä voi käydä uimassa ja tuossa on vissiin sauna, minkä voi varata. No, mä käyn uimassa nyt. Saippua. Mä unohin saippuan. Voi ei, mä käyn auton vielä. Mä löysin tällaisen paikan ja täällä vaikuttaa siltä, että täällä voi nyt niin kuin uida. Mutta mä en tiedä, pehdäks mä hiuksia kuitenkaan tässä vedessä. Joo, katsotaan. On aika kylmää. Aika kylmää, mutta ennenkin pikkuisen peseytymisen voi suorittaa ja vähän uida. Tää on paljon kylmempää kuin monet muut, missä mä oon käynyt, kun luulisit, kun tää on tälleen seisova vesi, niin se sillä lämpenee ja sit se pysyy lämpimänä. Tähän kuitenkin paistaa koko päivän aurinko. I'm confused. No, kai se on mentävä sitten. Jee. Yeah. Tästä paikasta tulee vähän mieleen, kun katsoo tonne metsään, niin semmonen Ronja Ryövärin tytärmetsä. Mä en tiedä, pääseekö mä ylös, jos mä menen tosta kun suoraan vaan, kun en mä noin rappusiikan voi mennä. Tai ehkä mä voin. Se oli kaikista kylmintä, mitä mä oon tässä kesän uinut. Tälleen, kun mä oon jo peseytynyt, niin sit loppuvirkistys. Jotenkin tossa pinnalla oli sitkin paljon niin kuin lämpimämpää oikeesti. Outfit of today. Outfit of today. Joko arvaatte, minne mä oon menossa? Löysin paratiisin, enkä halua lähteä, vaikka mun pitäisi lähteä ja mulla on suunnitelmat. En oo vielä tiennyt, minkälainen on unelmakoti, mutta tää on se, jos nyt tiedän. En tiedä, paljon mä voin teille tästä näyttää, mutta mä voin yrittää näyttää jotain. Toisella puolella. Kun mä katson tonne, niin siellä on korkeat huoivat männyt. Kulkien. Sitten kun mä katson tonne, niin siellä on punainen hirsitalo, jossa on upeat ikkunaruudut. Sitten kun mä katson tonne, no sen te tietenkin ehkä, mutta mä kävin siellä huivas äsken. Tän näkyy tollanen ikkulampi. Siis mä löysin niinku paratiisin. Käydään katsomaan, mitä muuta täältä löytyy. Kiitos.
Pieni päivälepo. Tuossa on kaiken järjen mukaan paljon. Ja grillipaikka. Sitten tommonen hieno ovi, mistä mä tulin tänne. Laitetaan se vaikka kiinni jo. Näin. Tänne sisälle ei nyt tietysti pääse, että se pitäisi sitten vuokraa ihan, jos haluaa päästä saunomaan. Tuolla mä olin uimassa. Mä löysin ehkä Suomen kauneimman kohdan. En tiedä näkyykö tuolla nyt mitä. Mä oon ihan silleen wow, pysähtynyt. Okei, ei sieltä varmaan näkynyt mitään, mutta siis wow, mikä paikka. Vautsi. Mulla on ollut koko ajan nyt jo vähän aikaa tässä matkalla, että sellainen olo, että mä en ole Suomessa. Tavallaan kun Lapista tulee sellainen olo, että se on eri maata myös, niin tää on myös niinku tää saaristo on, tuntuu sellaiselle, että mä oon jossain muualla kuin Suomessa. Jotkut vilkutti mulle äsken tuossa ennen tuota siltaa jostain talon pihasta. Otti siinä aurinkoa ja vilkutti mulle. Mä ajattelin, okei, toi on hyvä merkki. Mut on niinku toivotettu tervetulleeksi tänne. Ja sit tulee toi silta. Oikeesti wow. Mä jännittää kyllä pikkasen. Nyt se minne mä oon menossa tällainen. Mutta enemmän mulla on sillä, että joo, mä oikeesti, musta tuntuu, että mun niinku kuuluu olla tällä reissulla tälleen. Niin en mä jaksa niinku sen enempää sillä jännittää tavallaan. Tuntuu kyllä vähän sillä, että mites kun mun nyt nukkuu tai sillä, kun pitää kuulostella vähän omaa oloa, että miten niin on hyvä. Tää on sen nimin paikka, kun jos tää nyt vielä on se, niin Kemion saari. Tai sit toi sillä, sit tuli jotenkin toiselle saarelle, mä en varma, mutta kuitenkin.